taas Simi for YAsta ja tällä kertaa kirjoittamisvideon aiheena onkin ideasta kirjaksi. Eli mitä kaikkia vaiheita on sen välillä, kun se ihan ensimmäisen kerran se hyvä kirjaidea pälkähtää päähän ja sitten mitä siinä välissä tapahtuu ennen kuin se oikeasti on siellä kansien välissä ja kaupassa se kirja. Tää nyt sisältää 10 vaihetta, mutta tosiasiallisesti nämä vaiheet menee enemmän semmoisena syklinä, joka joudutaan palaamaan takaisin niihin edellisiin vaiheisiin ja sitten taas välillä ehkä noustaan, että aika harvoin se menee suoraan tälleen kohdasta 1-10 ja sitten valmis kirja on tässä. Valitettavasti usein ei myöskään lopulta päästä ikinä siihen viimeiseen vaiheeseen asti, mutta 10 vaihetta ideasta ihan oikeaksi kirjaksi. Vaihe numero 1 on tietysti suunnittelu ja se, että kuinka laaja tämä vaihe on, riippuu tosi paljon kirjoittajasta, koska on ääripäätään 2 tyyppisiä kirjoittajia ja näistä kirjoittajatyypeistä käytetään monenlaisia eri termejä, mutta esimerkiksi George R. R. Martin määrittelee tämän näin, että on puutarhureita ja on arkkitehtejä ja arkkitehdit tekee nämä erittäin perusteelliset piirustukset ensin ja tietää, mitä aikoo rakentaa, kun taas puutarhurit on sit näitä tyyppejä, jotka ottaa sen siemenen, lykkää sen maahan ja kastelee ja hoitaa ja katsoo, mitä siitä nyt sitten kasvaa. Mä itse olen enemmän tätä puutarhurityyppiä, mutta tosi monet kirjoittajat on enemmän tällaisia arkkitehtejä, jotka tekee tosi huolelliset suunnitelmat etukäteen. Suunnitteluvaihe siis voi olla vaikka vuosikausien taustatyötä, missä sä perehdyt vaikkapa keskiajan historiaan, historiasta romaania varten, tai kehität kokonaan oman maailman ja omat kielet vaikka fantasiamaailmaa varten. Mutta toisaalta suunnitteluvaihe myös voi olla sitä, että sä kirjoitat vaan muutaman postit lapuun, joilla sä heittelet alkukohtauksen ideoita ja henkilöhahmojen nimiä. Että tää suunnittelu on toisaalta myös sit semmonen vaihe, mihin täytyy aina palata uudestaan, jos on tätä puutarhurityyppiä, niin todennäköisesti joutuu aina pysähtymään kesken kirjoittamisen ja tekemään lisää suunnittelutyötä, kun taas sitten, jos on enemmän tätä arkkitehtityyppiä, niin on todennäköisesti jo todella hyvä suunnitelma juonesta, henkilöhahmoista etukäteen ja tietää tasan tarkkaan, että mihin on menossa. Vaikka vähän yllätyksiä sitä nyt yleensä kaikilla tulee vastaan, kumman tahansa lainen kirjoittaja on. Sitten vaihe numero 2, joka on tää ilmeisin kirjoittaminen. Sen on niin helposti sanottu, että istu vaan alas, naputtele sillä tietokoneella ja kirjoita se kirja. Mutta tää ei aina niin helppo homma ole, niin kuin varmasti moni asiaa kokeillut on huomannut. Ja tää kirjoittamisprosessi ei välttämättä tarkoita sitä, että sä todella istut alas ja alat naputella ensimmäisen luvun ensimmäistä sanasta ja kirjoittelet sen koko kirjan sinne viimeiseen sanaan asti, vaan toki tämän kirjoittamisprosessin voi tehdä hyvin monella tavalla. Voi lähteä semmoisista kohtauspätkistä, voi aloittaa myöhemmistä kohtauksista ja palata sitten alkuun. Ja tärkeintä tässä kirjoittamisvaiheessa nyt on se, että lopputulos olisi se, että tässä on ensimmäinen raaka versio koko tästä romaanikäsikirjoituksesta lopulta saatu aikaan. On se sitten naputeltu muutamassa kuukaudessa tai vuosikausia väännetty aina hiljalleen muutama lause eteenpäin. No niin, oletetaan, että me ollaan nyt näin helposti saatu vaan kirjoitettua kokonainen romaanikäsikirjoitus. Ja sitten tuleekin se seuraava 3. vaihe, eli editoiminen. Tässä vaiheessa mä tarkoitan sellaista editoimista, jota kirjoittaja tekee ihan itse omalle tekstilleen. Ja tää on semmonen, erotetaan jyvät akanoista vaihe, että jos sen jälkeen kun on kirjoittanut sen koko käsikirjoituksen, tuntuu siltä, että ensin rykäsyllä kaikki tuli täydellisesti tehtyä ja enää ikinä tähän halua koskea, niin se on vähän huono merkki siltä kannalta, että jos kirjailijaksi haluaa. Et voi tuntua, että aluksi ei pysty editoimaan ollenkaan. Tässä tapauksessa näiden vaiheiden 2 ja 3 välillä kannattaa jättää semmoinen pidempi ajanjakso, jolla aikana tekee jotain muuta, kirjoittelee jotain muuta tai ei kirjoittele yhtään mitään, vaan lukee. Tärkeintä on se, että saa semmoiset ihan tuoreet silmät, joilla alkaa katsella sitä omaa käsikirjoitusta.
ja lukee sitä läpi ja kattelee siinä, että hetkinen, täällä tulee koko ajan toistuu nämä tietyt sanat tässä näin ja mitäköhän ihmettä mä edes ajatellut tällä metaforalla, että liitää kuin kivinen joutsen, en enää ymmärrä yhtään. Ja sitten itse pongailee sieltä kaikenlaisia virheitä ja korjailee tekstejä ja huomaa, että täällä on nämä vanhat nimet seikkailee edelleen, vaikka uudetkin tässä välissä näille hahmoille tuli. Tämä ensimmäinen editointikierros voi olla tämmöinen tosi pinnallinen, niin kuin nämä mun äsken esittämät esimerkit, mutta toisaalta se ensimmäinen editointikierros voi myös olla semmoinen, että jos on tämmöinen puutarhurihenkinen tyyppi, että on lähtenyt kirjoittamaan sitä kirjaa semmoisesta ensimmäisestä ideasta ja itsekään tiennyt, mitä tapahtuu, niin siinä vaiheessa, kun lähtee editoimaan, niin tämä voi tarkoittaa koko romaanin uudelleen kirjoittamista, koska huomasi, että henkilöhahmot ja juoni muuttuu niin paljon tämän tarinan aikana, että alku ei käy enää ollenkaan. Tai sitten tosiaan tämä oma editoiminen voi olla semmoista pinnallista sanojen vaihtelua, että se riippuu tosi paljon siitä, että mitä sillä ekalla käsikirjoituksen rykäsyhetkellä sitten tapahtuu. Tässä vaiheessa tosiaan vasta päästiin vaiheeseen 3. Eli mitä vaiheessa 4 sitten kannattaa tehdä? Tässä on nyt käsikirjoitus. Sitä on itse yritetty vähän editoida. Heitetäänkö se heti kustantamoille? Ei ehkä kannata. Tässä vaiheessa on hyvä ottaa joku ulkopuolinen kommentoija ja lukija katsomaan tätä käsikirjoitusta. Joillakulla se voi olla oma äiti, se voi olla hyvät kirjoittajaystävät, se voi olla luotettu kirjailijakollega, se voi olla beta-lukijat, jotka on just sitä kohderyhmää, jolle sä olet tämän kirjan kohdistaakin, ja jotka voi nyt sitten arvokasta kommenttia ja palautetta tästä antaa. Mun tapauksessa tää on kirjoittajapiiri, jolle mä annan mun käsikirjoituksen lukuja katsottavaksi ja joiden kirjoituksia mä puolestani luen. Ja sitten me yhdessä kommentoidaan toistemme juonia, henkilöhahmoja, ihan pieniä kielellisiä yksityiskohtia. Mutta tää, minkä tyyppistä kommentointia ulkopuoliset henkilöt antaa, niin se voi olla tosiaan minkä tasosta tahansa. Se voi mennä sinne syvätasoille, että kertoa sitä, että toimiiko tämä tarina ylipäänsä, innostuttiko tämä luku, miten tämä päähenkilö suhtautuu, tai sitten se voi olla semmoista pienempääkin kielellistä kommentointia, tai että nyt sä oot kirjoittanut kaikki pilkut väärin tässä koko käsikirjoituksessa. Mutta tärkeää on se, että jonkun muunkin näkemys tästä käsikirjoituksesta tulee mukaan kuvaan, että ei itse ainoastaan 30 vuotta sitä käsikirjoitustaan uudelleen luo ja editoi, vaan saa sen näkemyksen siitä, että miten muut sen näkee, miten muut sen ymmärtää. Toki tietenkin lukijat on erilaisia, että jos lykkää sen yhdelle ihmiselle, joka sanoo, että ihan paska, niin se ei vielä ehkä välttämättä kerro mitään, että ihmiset saattaa olla ihan eri mieltä samasta kohdastakin sitä kirjasta, että onko tämä nyt hyvä vai huono. Tärkeintä on se, että saa siihen tuoreita silmiä ja tähän sitä ymmärrystä, että millä tavalla joku muu voisi ehkä ymmärtää tämän juonen ja mikä on liian helppoa, mikä on liian vaikeeta. Onko tämä tarina muidenkin ihmisten mielestä kiinnostava kuin vaan minun. Niin mitä sitten sen jälkeen tehdään, kun ne ulkopuoliset kommentoijat on katsonut tätä käsikirjoitusta, on ne sitten jotain kollega vertaisarvioijia tai sitten vaikkapa beta-lukijoita. Toivottavasti kuitenkin joku muu kuin pelkästään oma äiti, joka on sanonut, että käsikirjoitus on täydellinen. Sen jälkeen, kun joku muu on tätä käsikirjoitusta katsonut ja antanut siitä palautetta, on hyvä editoida taas uudestaan. Tässä tosiaan tulee aika monta kertaa tämä editoiminen näissä vaiheissa. Ja tällä kertaa tämä editointi on siinä mielessä erilaista kuin pelkästään omilla hoksottimilla tehty editointi. Että siinä voi ottaa huomioon nimenomaan niitä muiden kommentteja, muiden näkemyksiä. Ei sillä tavalla, että jos joku muu sanoo, että ihan hirveä tämä päähenkilö vaihda, niin siitä vaan vaihdat, vaan niin, että arvioi aina, miltä tuntuu. Olisiko tämä parempi näin kuin mulle ehdotettiin vai olisiko kuitenkin sitten tämä alkuperäinen ratkaisu parempi? Olisiko syytä selkeyttää tätä yhtä kohtaa, joka monelle beta-lukijalle tuntui vaikealta? Olisiko syytä
korjata ne pilkkuvirheet, joista tämä kirjailijakollega huomautti. Tämä aika lailla on semmoista ihan jokaisen kommentin kohdalla joutuu yksin miettimään, että oliko tämä nyt oikeasti hyvää palautetta, oliko tämä hyödyllistä palautetta. Jos mä nyt tekisin tämän palautteen pyytämiä korjauksia, niin edistäisikö tätä käsikirjoitusta, parantaisiko sitä vai ei. Välillä tuut siihen tulokseen, että no tämä kommentti nyt voi jättää oma arvonsa, tästä ei ollut mitään hyötyä, en muuta tähän suuntaan. Mutta kannattaa pitää ne silmät ja korvat auki, ei kiintyä liikaa siihen, miten se alun perin oli, vaan pitää uskaltaa olla valmis kuuntelemaan, valmis muuttamaan. Eli tässä vaiheessa, kun se on uudelleen editoitu se käsikirjoitus ja vertaiskommentoja tai beta-lukijatkin sitä on katsellut, niin sen uskaltaa lähettää sinne kustantamoon. Joissakin tapauksissa näitä editointikierroksia on joutunut tekemään todella pitkäänkin, ennen kuin itsestä tuntuu, että nyt sen sinne kustantamo voi lähettää. Joskus taas kirjailija voi olla jo niin nimekäs ja kustantamon välit niin lämpimät, että sopimus on voitu tehdä jo paljon aikaisemmin, eikä tässä tapauksessa se käsikirjoituksen lähettäminen näin myöhäisessä vaiheessa ole enää niin välttämätöntä, että sen olisi voinut lähettää vähän aikaisemmassakin vaiheessa ja jo alusta astikin ideoida sen kustantamon kanssa. Mutta aika usein tilanne on se, että kannattaa oikeasti olla se käsikirjoitus hyvässä vaiheessa niin, että sitä on editoinut itse, niin että sitä on katselleet muut ihmiset ja kommentoineet ja sitä on editoitu sen jälkeen uudestaan ennen kuin se lähetetään sinne kustantamoon. Varsinkin jos ei ole koskaan vielä julkaissut mitään, niin se, että lähettää kustantamoon vaan tämmöisen jonkun viesti, jossa kertoo, että tämmöinen idea olisi, voisin kirjoittaa tämän kirjan, tuleeko sopimus. Ei ole hyvä idea, eikä myöskään se, että rykäsee sen ensimmäisen rahakäsikirjoituksen lukematta edes itse läpi ja välittämättä siitä, onko siellä pilkkuvirheitä ensimmäisellä sivulla ja lätkäsee kustantamoon. Että kustantamoille tulee todella paljon käsikirjoituksia ja se, että se on semmoisessa kunnollisessa kuosissa se käsikirjoitus ja olet yrittänyt parhaasi sen kanssa ennen kuin se sinne kustantamolle lähtee, auttaa hyvin paljon siihen, että se siellä oikeasti sitten luetaan, eikä se päädy siihen poistopinkkaan heti ensimmäisen sivun kökkäyksien takia. Vaihe numero 7 ja tämä vaihe ei kaikille napsahda. Nyt oletetaan, että ollaan onnekkaita, että se kustannussopimus on napsahtanut. Sitä on saattanut joutua odottelemaan tätä päätöstä, että joskus kustantamolta tulee se vastaus ihan muutamissa päivissä, aika usein kuukausissa, pahimmassa tapauksessa vuodessa, tai vastausta ei tule ollenkaan. Mutta jos tämä vastaus on nyt viimein saapunut, kustannussopimus on tullut postissa tai siellä kustantamossa ollaan se käyty allekirjoittamassa, niin nyt voi ne skumpat nauttia, mutta tämä ei todellakaan tarkoita sitä, että tämä käsikirjoitus olisi nyt siinä ja nyt kohta painoa ja kirja on valmis, vaan ei, tästä alkaa sitten kokonaan uusi oma prosessinsa. Eli nyt päästiin vaiheeseen 8, editoidaan taas, mutta tällä kertaa kustannustoimittajan kanssa. Tai joissakin tapauksissa kustannustoimittajia voi olla myöskin useampia. Ja tässä riippuu vähän kustantamon koosta ja siitä, että kuinka millaisessa vuosissa tämä käsikirjoitus tässä vaiheessa on. Ja myöskin kustannustoimittajan tyylistä, että kuinka paljon töitä sen käsikirjoituksen kanssa tehdään yhdessä sen kustannustoimittajan kanssa. Ja tässä vaiheessa tosiaan sitä käsikirjoitusta itse editoidaan taas, mutta sillä tavalla, että kustannustoimittaja sitä käsikirjoitusta lukee ja sitten antaa ehdotuksia siitä, millaisia muutoksia täytyisi siihen tehdä. Joskus nämä muutokset vaaditaan jo ennen kuin se kustannussopimus itse napsahtaa, että siinä vaiheessa, kun minä tässä nyt sanoin, että tuli jo sopimus, niin käykin näin, että kustantamolta tulee soitto, että tämä käsikirjoitus vaikuttaisi lupaavalta, mutta jos teet vielä nämä muutokset, niin tai lupaat ne tehdä, niin sitten sopimus napsahtaa. Oletaan nyt kuitenkin, että tämä sopimus on tällä kertaa jo solmittu ja kustannustoimittajan kanssa yhdessä tehdään tähän muutoksia. Kustantaja on merkittävä henkilö
kustannussopimusta on vaikea saada, jos ilmoittaa kustantamolle, että ei aio tehdä nyt yhtään mitään muutoksia, mitä se vaatii, että tämä on nyt täydellinen näin. Et täytyy olla valmis tekemään töitä sen käsikirjoituksen parantamiseksi. Mutta kustannustoimittaja ei ole jumala. Kustannustoimittajia on erilaisia ja joskus kustannustoimittaja voi ehdottaa semmoisia muutoksia, joita kirjailija ei hyväksy, eikä kirjailijan tarvitse hyväksyä kaikkia muutoksia. Niitä on kuitenkin erittäin järkevää joka kerta miettiä hyvin tarkkaan, että olisiko tämä kuitenkin parempi nyt tehdä näin, että kustannustoimittaja on usein myös oikeassa, että tämä ratkaisu parantaisi tätä tekstiä, kustannustoimittajalla on paljon kokemusta, kustannustoimittajaa kannattaa kuunnella, mutta tosiaan niin oma päänsä pitää silloin pitää, jos tuntuu, että muutos on semmoinen, joka olisi liian suuri, että kirjailija ei voisi enää seistä sen oman käsikirjoituksensa takana. Ja kirjailija kuitenkin on se, jonka nimi siellä kannessa lukee. Kustannustoimittaminen ei tapahdu niin, että se käsikirjoitus välätkästään sinne kustantamoon ja kustannustoimittaja taikoo sen täydelliseksi. Ei vaan, tämä on semmoinen prosessi, jossa kirjailija tekee oman työnsä. No niin, nyt sitten päästään vaiheeseen numero 9. Kustannustoimittaja on sitä mieltä, että nyt olisi tämä käsis ihan kuosissa, kaikki muutokset on tehty, tämä alkaa olla valmis ja nyt sitten kansikuvaa ja kirjan nimeä mietitään vielä. Nimittäin kustantajahan voi tässä vaiheessa vielä haluta muuttaa tämän romaanin nimen ja voi myös olla, että kirjailija ei välttämättä tälle mitään mahda, että kyllä se neuvotellaan yhdessä, mutta mitä tulee kansikuvaan ja kirjan otsikkoon, niin kustantamolla on siinä oma sanansa sanottomana, että kirjailija ei sitä välttämättä yksin pääse tässä päättämään, että miten nämä menee. Mutta aika usein kuitenkin ehdotuksia saa tätä kantta ajatellen esittää. Mulla itselläni kävi niin hyvä onni, että sain itse pyytää sekä graafikkoa Karin Niemeä, kun olin nähnyt hänen opetetyötä aikaisemmin, ja sain myöskin sitten heittää ideoita näistä kansista. Mutta joskus kirjailijalla ei käy niin hyvä onni, että hän pääsisi niin kauheasti vaikuttamaan itse tähän kansikuvaan. Ja joskus tai aika useinkin sitä romaanin nimeä täytyy muuttaa. Itsellänikin tästä ensimmäisen kirjan nimestä käytiin viestinketjuja, että heiteltiin ideoita. Ja monesti isommat kustantamat pitää semmoisia ihan kokouksia, missä ne kustannustoimittajat miettii sitä, että mikä olisi sopiva ja myyvä nimi, ei liikaa samanlainen joidenkin muiden kanssa tai sitten sama nimi kuin jollakulla muulla, joka on just julkaistu. Sitten sen lisäksi, että tässä vaiheessa niin on kirjan kansi ja nimi lopullisesti tulossa muotoonsa, niin myöskin tämä käsikirjoitus oikoluetaan ja se, että tekeekö tämän oikoluvun taiton jälkeen tämä itse kirjailija vai tekeekö sen joku ulkopuolinen, niin se vähän riippuu kustantajan koosta ja tavoista. Mutta tässä vaiheessa yleensä, kun kirja on tullut taitosta, niin kirjailija itse haluaa tätä käsikirjoitusta vielä tarkistaa. Jotkut haluaa vielä sen jälkeen, kun tämä kirja on jo taitettu ja painovalmiina, niin tehdä siihen paljonkin muutoksia. Ja tästä kustantamot eivät yleensä hirveästi tykkää, mutta tätä silti tapahtuu. Sitten tulee viimein se odotettu vaihe numero 10, eli käsissä on se oikeasti julkaistu oma kirja, joka on hieno hetki. Ja tätä joutuu yleensä odottamaan, että sen jälkeen kun on solminut kustannussopimuksen, voi hyvinkin kulua vuosi, joissain tapauksessa monia vuosia, ennen kuin se kirja lopullisesti julkaistaan. Ja tähän liittyy sekä se, että paljonko tätä kustannustoimitustyötä ja editoimista ja muuta tässä välissä sille romaanille tehdään. Ja myös ihan siihen, että koska on markkinoiden kannalta sopiva hetki julkaista se kirja, koska kustantaja ei halua julkaista samankaltaisia teoksia, joita heillä on ohjelmassa, niin samaan aikaan, vaan ja myöskin isoilla kustantamoilla
tai no, monilla kustantamoilla ylipäänsä on sen verran ruuhkaa siinä niiden julkaisukalenterissa, että senkin takia se julkaisupäivämäärä voi hyvin mennä sinne kauemmas tulevaisuuteen. Mutta tärkeintä on se hetki, kun se kirja oikeasti tulee sieltä painosta ja ne kirjailijan omat kappaleet saapuvat kotiin ja sitten pääsee kirjakauppaan sitä kirjaansa lehteilemään tai vähintään sitten nettikaupan sivuilla sitä ihailemaan ja joutuu sitten odottelemaan jännityksellä niitä lukijoiden kommentteja, mutta se on sitten taas ihan kokonaan oma tarinansa. Ja meillä on tulossa lisää näitä kirjoittamisvideoita etenkin tästä editoimisesta, josta on pyydetty lisää videoita ja sitten samoin teeman kirjoittamisesta, mutta tämä oli tällä kertaa tässä, että moikka!